Hei, on kaksi storytimea perätysten kummankin hammaslääkärissä. Elettiin vuotta 1981. Niin hammaslääkärissä ja puudutti ja sain puudutusaineista allergisen reaktion. Ja kävi niin, että mulla meni puhekyky hetkeksi aikaa ja nousi korkean kuumeen. Mutta se oli toite illan aikana. Ja sitten toinen, elettiin 60-luvun loppupuolta, olin koulun hammaslääkärissä. Ja se ennen poraamisen alkoi se hammaslääkäri sanoi, että tämä sitten pikkuinen surisee. Ei muuta tällä kertaa.